teidän mielestä pätkä- ja vuokratyöntekijöiden työoikeuksissa nykytilanteessa ongelmia? Niissä on ongelmia, niissä on aika paljon ongelmia. Muun muassa silloin, jos vuokratyöntekijän emäyhtiö on vaikkapa Vaasassa ja se sanoo vuokratyöntekijälle, että menet tänä päivänä Seinäjoelle töihin, niin vuokratyöntekijä ei saa matkakuluja eikä päivärahaa. Sen sijaan firman oma työntekijä saa matkakulut ja päivärahaa. Siinä on paljon parantamisen. Mikä on eduskuntaryhmänne kanta nollasopimusten käyttöön? Eduskuntaryhmä ei varsinaisesti ole ottanut kantaa nollasopimusten käyttöön, mutta nollasopimukset on ehdottomasti kiellettyjä, nollasopimukset on ehdottomasti tuomittavia. Ne ovat orjatyösopimuksia. Pitääkö mielestäni kaikilla työsuhteissa olevilla henkilöillä olla oikeus sairausajan palkkaan? Totta kai. Silloin kun ihminen on töissä ja kun ihminen sairastuu, se ei ole itse aiheutettu töistä poissaolo, vaan se on sellainen, joka saattaa kohdata meitä kaikkia, minua ja sinua joskus. Ja sairaanakin on syötävä. Leipää on saatava, maitoa on saatava. Valvotaanko mielestänne lisätyön tarjoamisvelvoitetta osa-aikaisten työntekijöiden kohdalla nykyisellään riittävästi? Tänä päivänä työmarkkinajärjestöt ovat valitettavasti hyvin hampaattomia. Tuntuu siltä, että työmarkkinajärjestöjä ei valitettavasti tällä hetkellä kiinnosta kovinkaan paljon nuoret työntekijät, eivät osa-aikaiset työntekijät, ja meillä kuitenkin työmarkkinat ovat muuttuneet siten, että meillä on osa-aikaisia, väliaikaisia ja määräaikaisia ihmisiä. Ja nimenomaisesti näihin asioihin pitää panostaa. Ihmisiä täytyy kunnioittaa, jotka ovat töissä. Työntekijöitä on kunnioitettava. Työntekijä on aina työpaikan paras voima. Ovatko työlainsäädännön ja työehtosopimusten rikkomisesta seuranneet sanktiot mielestäni nykyisellään kohtuullisia? Eivät todellakaan ole, ja sitä paitsi meillä on sellainen hauska tilanne olemassa, että työsopimuslaki ei edellytä työehtosopimusten yleissitovien tai normaalisitovien työehtosopimusten noudattamista. Siihen on muuten tulossa lakimuutos. Hienoa kuulla. Mitä tulisi mielestäni tehdä sille, että työntekijälle voidaan tehdä nollasopimuksia, jotka eivät turvaa toimeentuloa? Se pitää ehdottomasti kieltää. Se täytyy nostaa sopimuspöytiin. Se täytyy ottaa huomioon, että ei ihmistä voi pitää löysässä hirvessä jatkuvasti. Ja silloin kun ollaan töissä, kun tehdään töitä, siitä on saatava palkka. Ihmisellä on oikeus tietää se, että onko minulla 5 tuntia viikossa töitä vai onko minulla 5 tuntia päivässä töitä. Ei niin, että ollaan kotona tisurissa ja odotetaan, että joku soittaa ja sanoo, että hop hop hop, puolen tunnin päästä tänne tunniksi töihin. Se ei ole oikeaa elämää. Tulisiko sun mielestä lailla puuttua näihin nollatuntisopimusten käyttöön? Ensisijaisesti pitäisi puuttua työehtosopimuksilla. Se on se ensisijainen tie siihen. Ja se on ehdottomasti, se pitäisi saada sovittua kolmikantaisesti, mutta tässä maassa ei valitettavasti ole tällä hetkellä kolmikantaa. Meillä ei ole sitä, että samassa pöydässä olisi valtiovalta, työntekijä ja työnantajapuoli. Ja kolmikanta on se asia, jota tämä tällä hetkellä tarvitsee, jotta meidän työmarkkina-asiat saadaan. Kiitos. Ja sitten vielä kysyn sinulta, että kumman näistä leivistä haluaisit valita? No en kyllä niinku kumpaakaan. Tietysti mä haluaisin valita tollasen, missä on kauheasti vihanneksia. Se on kuitenkin niinku semmoinen paljon terveellisempi, mutta ei tuossa toisessa mitään syömistä ole. Suostuisitko sä itse tekemään töitä sillä tavalla, että et tiedä kumman näistä saat kuukaudessa aamupalapöytään eteen? Jos on ihan pakko, niin silloin tekisin, mutta tekisin kaikkeni sen eteen, että saisin tuon nollan sinne tuon reiän sisälle.